Hei lapset! Tervetuloa takaisin diskotanssin värikkääseen maailmaan. Tänään tutustumme jännittävään, mutta haastavaan perusliikkeeseen, laatikoiden pinoaminen. Liike koostuu 3 kaksivaiheisesta käsiliikkeestä. Ensimmäisessä vaiheessa otetaan laatikko ja asetetaan se vyötärön korkeudelle. Toisessa vaiheessa seuraava laatikko asetetaan rinnan korkeudelle ja 3. vaiheessa viimeinen kasvojen korkeudelle pinon päällimmäiseksi. Ja tässä vielä liike vaiheittain. Otetaan laatikko, nostetaan se ylös ja asetetaan pinoon. Kokonaisuudessaan liike näyttää siis tältä. Käsien väli tulisi olla hartioiden leveys. Myöhemmin harjoituksen myötä voit liittää liikkeeseen myös pieniä variaatioita, kuten esimerkiksi suurempia laatikoita. Kokeneemmat tanssijat voivat pinon valmiiksi saatuaan ottaa sivuaskeleen ja aloittaa uuden rakentaminen. Ja nyt sinä.